Rauli, taranko, luke Vaasan Jaakko. Rauli, taranko, taranko. Rauli, taranko. Rauli, taranko, taranko. Rauli, taranko, Vaasan Jaakko. Rauli, taranko, Rauli, taranko. Rauli, taranko, Rauli, taranko. Rauli Taranko. Rauli lukee -ta Vaasan Jaakko. Vaasan Jaakko. Säynäjoella. Oottako kuullu kuinka flataasesti yhden järvikylän pojan täs hiljan käytihin perä, ei kun Säynäjoella. Mä tykkään, että peräseinäjokelaasten pitäis ottaa oikein virallisesti nimeksensä se oikea, vanha, historiallinen nimensä Säynäjoki, kun se peräseinä on niin hassu nimi, että sille älvistelöö kaikki. Ruottalainen virkaherra ennen vanhaan ei osannut kirjoittaa puustavillansa suomalaista sanaa säynä, niin siitä tuli vähän sinne päin esti seyne ja sitten seinäjoki. Säynäjoki, eli se peräseinäjoki, on vauras ja vankka ittenäänen maanviljelyspitäjes, johon kasvaa ja kukkii kaikkia omasta takaa, flikkojakin niin pulskia ja pulliota, jotta monesta pitäjästä poikia käy siellä naurista vetämäs, eli akkaa ettimäs, ja hyviä fatinaurihia saavakki. Järvikylän pojat, nyt kun pärinät on nostettu ja pimiät tulleet, käyvät siellä oikein joukolla ja trusapäis joka lauantai-ilta tanssimas ja sitten kopistoksilla. Kun seurantalolta tullahan puolen yön jälkeen, niin siin onkin sellainen kiirus sähinä ja sihinä, että oman pikapyöränsä löytää ja kerkiää sen omansa perähän että huonojalkaisimmat pylliivät maantien ojihin ja saavat etsiä kenkunaansa tulitikulla monta tiimaa, jos löytää väkkää. Niin kuin sen yhden flikan käytihin, jotta jätti toisen kenkänsä sinne, kun poika jo meni hyväs matkaa, ja se flikka pelkäs, jotta se friari menee pian toisille, jos hän ei ole paikalla ovia aukaasemassa. Puolen yön jälkeen sunnuntaita vastahan kopistellahankin Säynäjoen lakeuksilla flikkaan kamarihin, niin että outo luulis sata palokärkiä kelopuuta hakkaavan. Sattuuhan siellä erehryksiä pimiän päähän pojillekin, mutta harvoon niin flataasesti käyrähän kuin sille järvikylän pojalle, joka Viitalan kylähän yritti täs mennehellä viikolla. Sillä ei ollut oikein vasituusta paikkaa, mutta sen kaveri oli neuvonut, jotta siinä yhdessä talossa, jonka päätyklasi on tiellepäin, on yksi ruusu jo kauan kauniisti kukoostanut, jotta me vaikka sinne, jos et muualle kerkiä, jotta oli sillä jotakin kuusaa. Kyllä se seuralla kans kovasti hyppeli ja koitti olla asialla, mutta tuurit ei pukkinu, jotta sen piti käyrä usein pihalla ja ottaa pitkät pluiskut plakkaripotustansa, jotta luonto nousis ja maailma kirkastuus. Niillä oli jo toisilla niin parinsa, jotta poskifalssia silmät ummes menivät ja ruumenooset jäljellä. Se poika tuli lopuksi niin pöhönähän, jottei se paljon nähnykkää. Sai jonkun takkupään vielä kynkkähänsä, koitti kiertää sitä ja klenkutella, notta flikka lopuksi pökkä sen menemähän ja juoksi nurkkahan toistentaa piilohon. Mutta ei se siitä perustanut. Oli rentua poikaa vain, toikka rootti siellä toisten joukos. Kun soitto loppuu ja kaikki ryntäs ovelle, niin silloin sille tuli kiirus, jotta Älkää menkö, flikat, mä tuun joukkohon. Se yritti hamuta niitä kiinni, mutta sitä pökittihin ja pukittihin, notta se pyörii kuin viipperö. Ja kun se horjahti yhden flikan varpahille, niin flikka kiljaasi ja kimahutti sitä poskelle, jotta silmissäti. Se jäi kuin tarhapöllöö seisomahan porstuahan, kun kaikki lähti, mutta se oli jo kotua lähties päättänyt, jotta yöksi hän jää. Löyti se lopuksi pyöränsäkin sieltä pihalta ja pääsi maantielle taluttaan sitä. Mutta kun se yritti selkähän ja kerran polkaasi, niin lenti niin naamallensa tiehen, jotta klanssi nenästä pois ja rapaa suuhun, jotta ei toista kertaa yrittänykkää enää. Koitti vai taluttaa, ja siinäkin oli täysi työ. Sinne Viitalan kylähän päin se yritti, ja kesti kauan, jotta se pakkas jo aivan sammua. Mutta kun se viimeen hollille tuli, niin se näki, jotta yhdestä klasista pihalle tuikki se toivon tuli, johka hän meinaa. Yliskamarin klasista se olisi pitänyt näkyä, mutta se klasi oli niin korkealla ja pimiä oli, Jottei se jaksanut kattua, jätti pyöränsä siihen vain maantien laitaan, ja mennä pökkäs pihan perälle sitä klasia kohre, josta valkia näkyy. Se oli sikala, ja siellä talon tytär istuu ja vahtas isoja sikaa porsimahan. Oli laittanutkin hyvän petin sille, pannu paljon pitkiä olkia ala, jotta se imisi makas silmät ummes ja tykkäs kovasti olostansa. Se juopunes friaripoika kopisti ovehen. Oli sillä sen verran järkiä, notta flikka meni kattomahan mikä siellä on. Hämmästyy ja krääkääsi, jotta... Kuka te ootta, ja mitä te tahrottaa? Friohin mä meinaan, koitti se rääppöö sanua, eikä tahtonut enää saada silmiänsä auki. Niin liemenä oli, että tuskin tolpillansa pysyy. Mutta sisälle se vain vänkäs, käret koholla, jotta tuota, tuota, ja tuli sitä flikkaa kohri. Hyi, tuolla ne rääpäles! Kiljaasi se flikka ja pukkas sitä, mutta se kaatuu pahnoolle sen sian vierehen. Yritti se siinä vähän prököillä ja ylähä, mutta ei saanut enää silmiänsä auki, eikä sitten enää yrittänykkää. Mässähti siihen, kääntyy kyljellensä, oikaasi kätensä sian kaulalle, mitä hän mutaji ja massutteli suutansa, niin sikakin ukaji, jotta... No, no. Hyvin sopivat ja nukkuuvat. Siihen se jätti sen järvikylän pojan nukkumahan. Pani vielä hyvän sylyyksen pitkiä olkia sen pojan päälle, jottei tuu vilu, ja meni tupahan omahan sänkyhyn nukkumahan. Aamulla sen järvikylän pojan kaveri tuli omasta paikastansa jo navetta aikahan kotiapäin, niin kuin pruukatahan, Viitalan kylän kautta, niin se havaatti sen toverinsa polkupyörän siinä talon kohdassa tiellä ja tunti sen, jotta vieläkö se nukkuu. Ja meni tupahan emännältä kysymähän, niin emäntä sanoo, jotta Joo, tuolla jos se nukkuu meidän isoon sian kans. Yhdessä menivät sitten kattomahan ja siellä se nukkua pusketti käsikaulalla sen sian vieressä. Ne nauroo niin, jotta se poika heräs. Kyllä se hyppäs vähän äkkiä pystyhyn ja oli pöllöön näköinen. Emäntä haastoo tupahan kaffille, mutta kyllä se meni ja kraapii olkia seljästänsä. Ei orottanut kaveri niskat krykys painoo kotia päin ja luuloo nyt, ettei tietääsi. Tämä oli Vaasan Jaakoon kirjasta Sin Sallaa vuodelta 1950. Lukijana Rauli Taaranko.